hankkeen peltokokeessa tarkastellaan hiilensidontaan liittyvien toimenpiteiden vaikutuksia paitsi hiilensidonnan myös maankasvukunnan näkökulmasta. Tänne Mustialaan on perustettu useita Hiiletin hankkeen peltokokeita. Lisäksi kokeita toteutetaan Luonnonvarakeskuksessa Jokioisilla sekä yhteistyössä viljelijöiden kanssa. Vaikka koekentät ovat nyt lumen peitossa, niihin liittyvä työ jatkuu sisätiloissa, muun muassa täällä Hamkin Forssan kampuksella. Tässä mitataan parhaillaan syksyllä koealoilta otettujen maanäytteiden vedenpidätys- ja vedenjohtavuusominaisuuksia. Tulokset kertovat maaperän rakenteista kokeen alussa. Jatkossa näemme sitten, minkälaisia vaikutuksia tutkittavilla toimenpiteillä on maaperän ominaisuuksiin.